Sulle, joka nyt mietit, että hakisit IT-alalle, niin haluan sanoa, että on rohkea. Et paljon enemmän sinua jää harmittaa se, että jos et kokeile, kuin se, että yrittäisit ja sitten huomaisit, että se ei olekaan oma juttu. Et minä olen löytänyt minun oman unelmatyön ja toivon, että sinäkin löydät omasi. Moi! Olen Hanni Keskisalo. Olen 37-vuotias sovelluskehittäjä Nordealta. Asustelen Lehmossa. Mun perheeseen kuuluu 2 alakoululaista lasta, puoliso. Ja sitten meillä on semmoinen pieni selttityttö. Vapaa-ajalla tykkään kovasti katsoa elokuvia, sarjoja, lukea kirjoja, koota palapelejä. Ja sitten myllään ulkona kesäisin puutarhassa. Työssäni kehitän Nordealle verkko- ja mobiilipankkia ja erilaisia sisäisiä työkaluja. Päkkärissä on tekemisissä rajapintojen ja tietokantojen kanssa ja sitten frontissa tehdään semmoisia helppokäyttöisiä, miellyttäviä käyttöliittymiä. Frontikodorin työ on se, mikä on asiakkaalle päin kaikkein näkyvin osa, koska se on se käyttöliittymä, mitä asiakas käyttää. Monesti on tiimin käytettävissä suunnittelija, joka määrittää, että miltä kaikki nappulat näyttää ja mitä värejä on siellä. Ja sitten fronttikehittäjät toteuttaa siihen sen ulkoasun suunnitelmien mukaisesti. Mun reitti tälle alalle ei ollut semmoinen suora, vaan se kulki vähän mutkan kautta. Et valmistuin Itä-Suomen yliopistosta fyysikoksi vuonna 2014, mutta sitten ei Pohjois-Karjalassa ollut mitään alan töitä tarjolla. Mä olin sitten töissä kirjanpitäjänä ja tämmöisenä toimistotyöntekijänä. Ja sitten vähän myöhemmin olin pankin puhelinpalvelussa. Mut mulla oli koko ajan semmoinen olo, että ei ole semmoinen työ, mitä haluaisin tehdä montaa vuotta. Jossain vaiheessa olin suorittanut Helsingin yliopiston avoimia verkkokursseja Java-ohjelmoinnista. Ja se oli kivaa. Oli semmoinen olo, että IT-alalla olisi myös töitä hyvin tarjolla. Ja sitten, koska mulla oli semmoinen työsopimus, että oli vajat tunnit, niin työkkärin näkökulmasta olin sitten työttömyysuhan alla. Sain sitten neuvoteltua silleen, että pääsin opiskelemaan työttömyysetuudella tuettuna. Ja hainkin sitten Karelian ammattikorkeakoulun opiskelemaan IT-tradenomiksi. Ja pääsin sisälle. Opin jatkuvasti uusia asioita. Tiimi opettaa ihan uskomattoman paljon. Ja tunnen kehittyväni ammattilaisena ja asiantuntijana koko ajan. Se on hienoa, että niin kun koko ajan rakentuu entisen osaamisen päälle. Et esimerkiksi ei mulla ole mennyt hukkaan se aikaisempi tutkinto eikä se aikaisempi työkokemus, vaan on oppinut sieltä niin kun analyyttistä ajattelua, ongelmanratkaisua, asiakaspalvelutaitoja, tiedonhakua. Verkossa on ihan huima tarjonta kaikista maksuttomista kursseista, mikä taas madaltaa sitä kynnystä hakeutua alalle ja kokeilla. Et tuntuuko se kivalta? Syttyykö sieltä kipinä? Tykkään IT-alasta sen takia, että työpaikka on aika varma. Ala kun kehittyy koko ajan, niin siinä pitää haastaa sitä itteensä ja omaa osaamistaan. Et ei tavallaan voi jäädä paikalleen makaamaan. Et koko ajan otetaan uutta haltuun, mutta sitten taas se, että vaikka pitäisi opiskella joku uusi kieli, niin se, että olet oppinut jonkun toisen, niin siitä on hirveän iso apu siihen uuden ohjelmointikielen hallintaan. Tykkään omasta työstäni sen takia, että pystyn vaikuttamaan miljoonien ihmisten elämään ja arkeen.